Niin sitähän minä tuossa läksin, että tällä kertaa, niin kuin marjomaet täällä läksin tuossa. Ja puolukkata tällä kertaa, ja sitähän ne sanoo, että raakoja vielä tähän aikaan on, mutta paskan marit ole, että kypsiähän ne on, että ei se mikään paskan maria ole. Että se on hyvä tuo puolukka marjana, että se verenpainetta alentaa ja potenssilääkkeenä, sitähän se vanha kansakin tees sanoo, että pyöriikö munapillussa vai miten se meni, kun puolukkapillussa, niin, että kyllä se hyvä marja on. Ja sitä kyllä täällä on, että toinen mitä täällä on, niin jotain hirvikärpäsiä jonnin verran tuossa pyörii. Että se pistelee vaan ottaa ilmasta kiinni ja pistelee suu, se on hyvä roteiinin lähe ja ei muuta kuin vetoja, että semmoista tällä kertaa, että seuraava video sitten.